Moikka moi, kalenterimaistuva tiimin vetäjä Laura täällä. Koristellaan vähän aukeamaan tänne mun Ajostolta saatuun Note Miniin. Tää on mun tän vuoden yhteistyökalenteri. Ja tästä koristelusta niin tuli myös tänään blogiin postaus. Käykää kurkkaamassa sieltä. Mutta koristellaan myös täällä videon puolella. Ja mä haluaisin kokeilla tätä kuukausiaukeaman koristelua. Siihen postaukseen mä koristelin viikkoaukeamia pari. Mutta nyt mä haluan kokeilla tätä kuukausiaukeamaa. Mä ajattelin, että niin kuin mä oon siihen isoon kalenteriin tehnyt, eli siihen Note A5, niin mä oon siihen tehnyt joka niin kuin viikkoaukeamallekin siis kollaasen. Niin kokeillaan jos tähän voisi tehdä vaikka niinku jokaiselle kuukausiaukeamalle, koska eihän tässä ole tilaa noilla viikkoaukeamilla tehdä kollaaseen. Niin katsotaan, mitä näin pieneen tilaan saa aikaiseksi, koska mä en tosiaankaan tiedä. Ja mulla ei myöskään oikein ole ideaa, koska mä en oo tehnyt myös mitään näin pientä. Että mitä tähän siis tulisi. Niin mä aloitin nyt ihan vaan liimaamalla tällaisia pieniä kirjan sivun paloja tähän taustaksi. Näin. Sitten mulla on, tää oli niinku ajatuksen saada tänne jotenkin. Mutta mitään muuta mulla ei olekaan niinku mielessä, koska tää on tosiaan näin pieni tää sivu. Mulla olisi täällä näitä kaikki kuuskulmioita ja kaikkia tällaisia pikkusilppuja.
oikeasti niin pieni tää aukeama. Tekee mieli silti koristella. Mä aluksi ajattelin, että jos tästä tulisi vaan semmonen kalenteri, joka kulkee mukana. Mutta mä haluan kokeilla tän koristeluukin. Joten tässä sitä nyt testaillaan. Viikko aukeama oli ehkä pikkasen helpompi. Tai niin, että siihen mä laitoin tosi vähän koristeita. Mutta tää on vähän haastava. Tässä täällä voisi olla muutaman sopivan kokoinen kukka. Tai sitten ei. Noin ehkä menis. Toi. Mennään aluksi niillä. Oho. Olipas nyt taas vaikeeta. Apua. Näin. Tää tulee tuonne. Tällainen aukeama tuli tällä kertaa tänne mun Aieston Note Miniin.
Jos on jotain kysyttävää, kysykää tämän videon kommenteista ja ryhmän puolella. Moikka moi!